armahda minua, Jumala, armahda minua, sinuun minä turvaan. Minä kätkeydyn siipiesi suojaan, kunnes myrsky on ohitse. Elämämme aikana kohtaamme useita myrskyjä, jotka riepottelevat meitä myrskytuulten lailla. Voimattomuus painaa meitä niiden keskellä alaspäin ja monesti tuntuu, että emme jaksa enempää. Voimamme ovat lopussa, emme tiedä miten jatkaa eteenpäin. Kuitenkin sinä, Jeesus, olet kanssamme silloinkin, myrskyn keskellä. Voimme turvata siihen, että sinä olet lähellä ja olet luvannut sanassasi pitää meistä huolta ja auttaa hädän päivänä, kun juuremme ovat juurtuneet sinoon. Ei mikään myrsky voi meitä musertaa. Jos kaadumme, sinä, Herra, olet rinnallamme nostamassa meidät ylös. Rukoillaan. Kiitos, rakas Jeesus, että silloinkin, kun tuntuu, että olemme yksin myrskyn riehuessa ympärillämme, sinä olet kanssamme. Kiitos, että voimme turvata sinun ja luottaa lupaukseesi, että et koskaan meitä hylkää etkä jätä, etkä anna kannettavaksi enempää kuin jaksaa kantaa. Anna meille jokaiselle tänäkin päivänä voimaa jaksaa ja viisautta turvata ja kääntyä aina sinuun. Kiitos, Jeesus. Sinun nimessäsi me rukoilemme. Aamen. Yeah.